No niin, täältä meikäläinen sukeltelee tähän kameran eteen ja tota. Vedät kaas. Tän kännykän nyt hetkeksi äänettämään, ettei se soi. Joo, mä yritin tossa tehdä peruutusta. Ei onnistu peruutus. Vaikka siellä on selvät ohjeet, mene sinne nettiosoitteeseen ja on koodit, millä peruta, niin ei onnistu peruttaa. Tossa olisi puolen tunnin sisään, olisi jotain saatanan parturia. Mutta mä en voi mitään, jos ei järjestelmä toimi, että nyt ei voi nyt peruttaa. Se olisi, kun mulle tulee niin paljon tekstiviestiä, että mä en kerkiä kaikkiin katsoa, että missä pitää peruttaa, koska pitää peruttaa. Kun sekin pitää mukaan peruttaa edellisenä päivänä, mutta kun ei, tulee niin paljon tekstiviestiä, että se hukkuu meikäläisen tekstiviesteihin, kun ei vaan pysty katsoa kaikkia, kun nyt kännykkä huutaa kuin hyena saa. Jep, sitten mä laitan tuosta, otan kahvia ja sitten mulla on tämmönen paita, pistän pyöräilyyn päälle pitkähihasen. Tällaisen pitkähihasen pyöräilyyn päälle. Sitten ottakaa se hetki. Nyt mä oon lauteella taas. Täällä ollaan taas. Jep. Sitten mä laitan siihen vielä tämmösen päälle. Liivin. Tällaisen liivin siihen sitten heitän vielä päälle sitten. Sitten heitän vielä sitten tommos, ensiksi pitkähihanen, mun on täällä lyhythihanen alla, mutta sitten pitkähihanen siihen sitten liivi päälle. Varmasti tarkenee pyöräilyä, jos tänään tulee 17 astetta vai miten ne on luvannut tälle päivälle. Aika runsaat. Pitäisikö laittaa tämmöset kollegehousut? Tällaiset kollegehousut alle, tämmöset, jotka lämmittää. Täytyy katsoa sitten. Mutta katsotaan nyt, mitä se tartsoilee. Meillä on tätä säätiedotusta tälle päivälle. Ja kahvit tulee ihan just. Niin ja nyt mä vedän tästä äkkiä sitten samalla. Pirsut naamariin. Aamulääke. Noin. Vettä oli liian... Oli kylmää vettä liian vähän, kun oli käynyt jo... Rypiskelemässä vähän vettä tuota jääkaapista, niin... Joo, osittain pilvistä ja 18 astetta on luvattu tälle päivälle. 18 astetta, ajatelkaa 18, melkein kesäinen ilma tulossa, niin ei siellä varmaan tällaisia aluhousuja, aluvälihousuja tarvii, kun melkein 18 astetta tulee lämmintä. Niin. Ja sitten on, kattokaa mitkä ilmat tulee sitten ton keskiviikko-viiva. Mä näytän teille sitten, kyllä on sellaiset ilmat tulossa nyt. Kyllä on sellaiset ilmat tulossa. Lauantai. Oi mitkä ilmat tulossa. Jos toi pitää vielä pitää paikkansa toi säätiedotus, niin maanan sunnun huomisesta keskiviikkoon paistaa aurinko. Ja olisi 17.18, nytkin tulee 18.9 astetta lämmintä. Ilman kautta mitkä säät, kun ei kesää ollutkaan. Mutta tämmönen tieto tähän väliin ja... Näillä mennään eteenpäin. Harvi, kun mä en nyt pysty peruttamaan sitä aikaa sinne, kun se on tuossa... Kello tulee poli 10 ihan just. 9.25 on kello nyt. Niin tulee se aika tossa 10:00, mutta mä en sinne nyt ole menossa, niin en ole menossa. Mä lähden kohta. Niin, ja sit mun pitää tehdä yksi soitto tossa 10:00, että vasta 10:00 voi soittaa. Se on mun yksi, ei ole mikään, se on yksi juttu, mikä pitää hoitaa. Sitten meikäläiselle lisää katsauksia. Nää taas jatkuu. Moneskohan nää on sitten, ja tässä on yksi,
2, 3, 4, 5, 6, 7. Tässä on 7 erilaista lappua. Tässä on Kalle Ankka. Sitten täällä on Juni, joku saatana juniori. Emptless. Jounal. Tämmönenkin on tullut. En tiedä mikä toi on. Ja sitten on tää. Laskuja nää on. Kalle Ankkaa. Laskuja. Niitä vaan tulee. Että kyllä mä ootan tota ensi viikon perjantaita, että pääsen juttelemaan, niin viisaat hoitaa asian kuntoon. Kyllä ne viisaat tutkii sitten, että kuka tän kiusauksen takana on ja lähtee selvittämään. Ja kyllä sitten se saa ansionsa mukaan, sitten kun se kiinni, sitten kun se on tutkittu asia, niin kyllä ansion mukaan saa kiusaajat sitten kyllä. Sitten on Suomen Suunnistusliitto. Sitten täällä on Pietarsaaren Sanomat. Savon Sanomat on taas lähtenyt, Savotta on lähtenyt liikenteeseen. Se on kai mainostettu. Sitten täällä löytyy vielä, mikäs tää on? Niin Osakesäästäjien Keskusliitto on tämä. Se on Helsinki. Ja viimeisenä on sitten Vakka-Suomen Sanomat. Sekin on lähtenyt omituisella kirjepaperilla. Tämä ei ole ihan valkoinen, kun lähdetään vertailemaan kahta paperia, kahta kirjekuoripaperia. Niin toinen on valkoinen ja toinen on tämmöinen, ei ole niin valkoinen paperi, mutta jep. Katsotaanko, minkälaiset summat näissä on. Aika kalliiksi tää tulee Suomelle, kun meikäläinen pistää asiat kuntoon, niin kyllä tulee Suomelle kalliiksi. Ja taas veronmaksajat maksaa. Suomalaiset tai työläiset maksaa veronmaksajat, ne maksaa sitten tämänkin ilkivaltalystin, mikä meikäläistä kohdistuu, niin tämänkin lystin maksaa veronmaksajat sitten. Se menee veronmaksajien piikkiin, niin. Ne maksaa tällysti sitten, tai valtio sen meikäläisen korvaa tän sitten, kun meikäläinen soittelee näitä maksullisiin numeroihin. Ja, niin kyllä meikäläinen aikoo sellaiset rahat tästä yhtään, että oksa pois. Kyllä. Puhutaan kyllä tonneissa sitten tää asia, puhutaan. Se on ihan tonneissa vaan, ettei se, kyllä se on aika isoissa summissa, kyllä puhutaan sitten se, mitä meikäläinen hakee korvausta tästä ilkivallan hommasta. Kun asia saadaan kuntoon, niin kyllä meikäläinen kyllä yhtään sitten sellaisen summan, että oksat pois ja heikkoja hirvittää. Mutta tämmössä se on. Tämä olisi pitänyt tämä homma hoitaa silloin kauan aikaa sitten, ennen kuin alettiin edes keksimään edes nettiä. Ja tekeen tällaista, että netistä voidaan tilata ihan mitä tahansa. Ihan kelle tahansa. Ja kukaan ei yhtään ota asialle mitään, että kuka on tehnyt mitäkin. Mutta tuodaan nämä nyt sitten niin pirusti julki, niin nämä loppuu tämmöiset touhut, kun nämä tuodaan julki. Kun nämä tuo julki, niin nämä hommat loppuu. Ei nää muuten lopu, jos ei niitä tuo julki, niin ei lopu koskaan. Kaikki pyyhkii vaan maton alle ja sitten se homma jatkuu ja jatkuu. Kukaan ei tiedä yhtään mitään. Niin ja sitten annan vinkin kaikille uusille tubettajille, että nuorille varsinkin, että kannattaa olla varovainen sitten, että mitä netissä touhuu, mitä sitten sanoo netissä tai mitä on sitten netissä, että tällässä, niin. Että kannattaa olla varovainen vähän täällä netin puolella. Netti on arvaamaton. Varsinkin justiin, että kun se on justiin näissä tietyissä tubettajissa, kun naama ei miellytä, niin sit se ei miellytä. Ja sit joku on ottanut herneen nenään, niin sit tällässä tapahtuu. Tää on ikävä juttu. Että tämmössä tapahtuu tubettajia kohtaan justiin. 19 euroa, tää ei ole
No ei tää nyt oo paha hinta, tää 19 euroa. Osakesäätiön keskusliitto. Niin ei se nyt niin paha summa on, mutta... Mut sit kun laittaa monta tällaista jonoon, tällaista 19 euron laskua, niin siitähän se sitten kehittyy sitten tää. Joo, täällä justiin onnitellaan justiin, että tervetuloa osakesäätiön jäseneksi. Ja mä en ois... Ei oo mitään hajua, että mikä tää juttu on. Ei oo... En oo tilannut sitäkään. Mihin mä tällaisia kuponkeja voin käyttää? Konekaiverusveloituksetta. Sykemittari kympillä. Tällä kupongilla polaria suunto pariston vaihto. Jaa, se on vaan pariston vaihto. Mä haluan, että tommosen sykemittarin saa kympillä. Jaa. Tää oli joku tämmönen näitä... Mainoskikka. Mainoksilla saadaan taas, että siinäkin yhdetään. Mitäs sitten? Mikäs tämä on? Suomen Suunnistusliitto. Jaa, tää oli... tai 50, kun tää on, mutta joo, sinnepä aika. No, katsotaan sitten, mikä tää homman nimi on sitten, mutta... Pidetään kaikki tallessa vaan, mitä tulee. Mikäs tää yksi lehti on? Hauska paperi tässä. Tässä yhdessä... Vakka-Suomen Sanoman paperi on hauska kirjekuoripaperi. On kyllä hauska kirjekuoripaperi. Tää on kyllä mun mielestä jännä kirjekuoripaperi. Ahaa, ne onkin pistänyt. Ne on oikein panostanut tähän laskuun. Ne on oikein, tähän on panostettu. Ja tää on aika hurjalakin. Tää on hurjalla summalla lähdetty liikenteeseen. Tää on kestotilaus 19.1. viiva 18.9.2018. Ensimmäinen 9.2017. Onko tää nyt vuoden kestotilaus? Sitten tää on melkein vuoden. 18.9.2017 ja 18.9.2018 vuoden tilaus. Jumalautsi, kun ne on panostanut. 3.10. on maksueräpäivä ja 152 euroa on panostettu tähänkin sitten. Kyllä on aika hurjat summat jo tossa. Ja torstainakin peruutin sitten tollasen verkkokauppakomin tilauksen, joka oli 400. Ja sitten postilapussa, mikä mulle tuli, saapumisilmoituslaskussa ei ollut, että se on postiennakolla. Mutta sitten taas paketissa oli postiennakko. Mitäs tää on sitten? No tää on Pietarsaaren Sanomat, se on vähän lyhyempi, se ei ole niin runsaasti tullut. Että tää on vaan tämmönen, on tää nyt 13.9.-12.3. asti tehty tämmönen 66 lasku. Että jos lähdetään laskemaan nämä laskut, mitä meikäläiselle on nyt tullut, niin kyllä tässä monen tonnin edestä on lasku. Niin kuin tehty ilkivaltaa, jos aletaan laskea, että verkkokauppakomissa on tällä hetkellä montako tonnia siellä on kiinni. Välkomme till Kalle Anka in go. Vi hoppas
Adu, Fär, Manga, Trivil, Stunder, Men Kalle Anka, N-Kode, Premimantion, Galler from Ökan Mad Nor. Sitten se on number, eli number ja näin. Kontakta Gärnan näin. Joo, välkomme till Kalle Anka. En mä nyt ruotsia osaa lausua, mutta kyllä mä nyt jotenkin sen, jotenkin ton osaan nyt lausua toi jotenkin, että tän sanonnan, mikä tässä lukee, että välkomme till Kalle Anka, tigo, ja eli etko ago. Eli tääkin on nyt, tää Kalle Ankakin on paiskattu sitten sellaisella summalla kuin 216 euroa. Hei hei hei! Hei hei hei, nyt äkkiä katsotaan yksi juttu. Yes! Kalle Ankka meni kärkeen. Kalle Ankka pisti pienet. Kalle Ankka pisti 216 euroa ja sitten tää Vakka-Suomen Sanomat hävisi sille sitten. Paljon se häviskää? Katsotaas paljon se hävisi. Mitäs toi, millä summalla se hävisi? Katsotaas nyt. Kalle Ankka oli 216 euroa ja Vakka-Suomen Sanomat on 152 euroa, niin mikä niitten erotus on? Mikä niitten erotus on? 216 miinus 152 euroa. 64 euroa oli erotus sitten niistä, että 64 eurolla hävisi toi Vakka-Suomen Sanomat sitten Kalle Ankalle sitten, kun Kalle Anka pisti pohjat sitten. Se pisti pohjat tällä hetkellä. Kalle Anka pisti pohjat tällä hetkellä. Onkohan se pistänyt, kun lähdetään katsomaan kaikkia muita noita lehtitilauslaskuja. Niin taitaa olla, että taitaa sitten olla, että näillä kommentteja Kalle Anka niin on pistänyt sitten pohjat tällä hetkellä. Ja tääkin on 11.10. Kalle Anka pisti pohjat. Kyllä. Täytyy katsoa, mistä mä sitten kaivan noin. Puhelinnumerot, niin saadaan. Tässäkö taitaa olla puhelin? Ei kun tässä ei mun mielestä, eikö tässä oo? Eikö täällä missään ole puhelinnumberia, että voin sitten etvo tre syyrä fem sex. Otta niin jutiju. Elva tolva luppakorva. Siinä oli vähän ruotsin numeroita. Oho. Sehän nyt päästään menemään, mutta joo, ei tässä niin kuin ainakaan nyt näytä mitä numeroa. Täytyy etsiä se Kalle Ankan numero tuolta. Joku numero, mihin mä voin sitten kysästä, että mites tää Kalle Ankka, pisetään sitten. Onks tää nyt ruotsalainen Kalle Ankka? Kyllä. Miten tää sitten pisetään tota, miten tää sitten, kun tässä on, että Finland. Että miten tää lehtitilaus saadaan poikki, jos mä en tiedä, että onko tätä pystytty tilaamaan mistä. Kyllä. Postiosoite on kyllä ruotsiksi Sweden. Malmö, Sweden. On ruotsiksi. Tää on ruotsalainen Kalle Anka, niin kuin Suomen Akuankka. Niin se on ruotsalainen Kalle Anka, niin kuin Suomen Akuankka. Onko, mä en tiedä, että pystyykö ne sitten tilaamaan tuolta niin kuin mistään ulkomailta lehtitilauksia. Sitten tässä on toinen. Tääkin on ruotsalainen. Välkomme till Hemmeest Junal Svirdel Lettenvelgon, joo, tääkin on Malmö, Sweden,
Tääkin on vatsalaisesti. Millä sitä on paiskattu? No, tähän pisti pohjat sitten. No niin, Kalleankka jäi kakkoseksi. Paljon se jäi kakkoseksi? Kalleankka hävisi ihan reilusti. Tää paiskattiin 407 euroa. Tuli tälle lehtitilaukselle. Tälle tuli sitten Inhamsest journal from the Värde Konga de mest spännande invaden Duisvolde. No, mä osaan ruotsia lausua, mutta tää on Hamste Journal. Hamsteet Journal. Ei sano mulle mitään, mikä ruotsiksi tää on. Joku tieteellis kasvilehti, mikä on. Paiskattu on aika mukavalla summalla. Aika kohtuullisella summalla on paiskattu, niin voin mä sen nyt jotenkin sen yrittää teille tota ton summan vilauttaa, niin saatte tekis sen summatiedon, ettei tarvitse ihmettä ihan olla pimennossa, että puhunko mä ihan paskaa vai mikä tää sitten juttu on, mutta katsotaas nyt sitten. Kun sais sen nyt teille jotenkin junaituu ton tekston, näytettyy teille ton summan tohon, että kyllä se summa on ihan oikee, kattokaa nyt sitä summaa perille siihen. Siinä se summa nyt majailee. 407. Pisti pienet ja Kalleankka kiinni jäi kakkoseksi. Mä ajattelin, että Kalleankka teki pohjat, niin tää nyt pisti pohjat tällä hetkellä. Onks Suomi näin härski, että ne antais tilata ulkomailtakin lehtiä? Että jos sä haluat tilata ulkomaan lehtitilauksen, niin onks se niin härski, että Suomestakin voi tilata ulkomailta lehtitilauksia jonkun toisen nimiin? Tai itselle, jos haluat itsellesi tai toisen nimiin, niin voit tehdä niin kuin ulkomaan tilauksia, että sä voit tilata ulkomaan lehtiä. Onko Suomi niin härski, että ne ei valvo sitä, että mistä sä tilaat mitäkin? Kyllä on aika härski Suomen touhu, jos se antaa tällaista tehdä ja kukaan ei katso ja kaikki katsoo sormien läpi. Taitaa aika lasiset sormet, kun katsellaan sormien läpi. Että tämmöistä tapahtuu. Joo, ei meidän Suomessa tapahdu, Suomi on puhdas kuin pulmonen, ei täällä tällässä tapaa. Tässä on yksi hyvä esimerkki että netti on vaarallinen. Netti on vaarallinen ja se justiin siinä, että tässä on sitten hyvä esimerkki, sen takia mä tuon nää julki, että kun nuoret aloittaa tupettaan, ne tietää, mitä sieltä tapahtuu. Tämmöistä kiusaa tulee, ettei sitten ihmetellä sitten, ettei nuorten sitten vanhemmat joudu sitten, kun nuori alkaa tupettaa, niin ettei sitä vanhempien tarvi ihmetellä, että mikä tää jutun juoni on, ja sit aletaan kauhean selvittäminen tästä ja aletaan kiusaa ja tekee tällaista, niin nää pitää tuoda nyt julki, että tää saadaan loppuun tää homma tämmönen. Tää homma sitten tää juttu, että kyllä tää siihen aikaan, kun meikänne aloitti tupettaan, se oli vielä hyvä. Silloin ei ollut paljon tekijöitä, kaikki oli silloin paremmin, ei ollut sitä kiusaa, ei ollut mitään hirveästi porukkaa. Nyt tää on ihan härskimmäksi tää touhu, kun enemmän tullut tupettajia ja muutenkin muuttunut toi. YouTube on muuttunut ja kaikki muut muuttuu, niin sitten tulee tätä kiusaa, aika lailla kiusaa, mutta jos et jaksanut katsoa näin pitkää videoa, niin mä en voi sitä mitään, että tuli pitkä video taas, mutta näillä mennään eteenpäin. Mä lähden tosta vartin päästä hoitaa asian pois. Mikä pitäis olla asia kunnossa, mutta katsotaan mitä sieltä sanotaan sitten meikäläiselle, että asia on hoidettu meikäläisen osalta, maksu on maksettu, mutta jos ei kirjanpidossa näy maksettua maksua, niin mä en sille voi mitään, että maksu on maksettu, täältä päin on maksu lähtenyt, jos ei maksua näy ennen eräpäivä ja ennen eräpäivää kun maksaa, ja sit jos ei myöhemmin ilmene, että maksu ei näy, niin sille mä en voi mitään, sen mennyt jossain rekisterissä tai missä nyt maksuhäiriö tai missä on tullut joku juttu, niin sitä lähdetään myös selvittämään. Mutta tämmöisiä tapauksia välillä on, että jos sä maksat tietyn maksun ja sitten siitä tulee myöhemmin lasku,
ja myöhemmin soitto tai lasku tai joku, että joo, teidän maksunne ei näy meidän niin kuin maksujärjestelmässä, vaikka sitä on, se on, vaikka se on eräpäivä ennen, monta päivää ennen eräpäivää maksettu, niin silti se ei näy niillä, niin en tiedä mistä johtuu, niin tällaista. Tämmöistä tapahtuu useasti ja paljon, että järjestelmät pettää. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää, niin katsellaan ja näkyllään, mitä tämä päivä, tämä lauantai tulee tullessa. Hyvää lauantai-päivää. Meikäläinen vetelee kahvit naamariin ja katsoo tuossa tunnin päästä, että mitä se, onko se VT herännyt. Että olisiko se kohta tuossa heräillyt. En mä vitti sitä vielä häiritä, kun sovittiin, että 12 aikaa lähtäisi pyöräilemään, mutta mä voin soittaa sille 10 jälkeen ja kutkutella, että onko se herännyt. Että jos lähtäisikin jo aikaisemmin pyöräilemään, ettei mentäisikään 12 aikaa, vaan lähtäisikin jo vähän aikaisemmin pyöräilemään, jos se on herännyt jo vähän aikaisemmin. Päästä sitten sinne pyöräileen, ettei tarvitsisi sitten ihan sitten siinä 12 aikaan lähteä, mutta ei se mitään. Oh. Kyllä vetää vähän juntturaksi, kun ei vittisi tyhjää mahan oikein kahviakaan, mutta kun ei oikein nyt tuu syötyä. Lähden aamusta tuu syötyä, kun sitä elimistö junttaa taas niin tukkoa, että jos jotain vetää naamari, niin ei mulla tossa nyt oikein ole mitään. Ei vittis leipää, kahvin kanssa mitään leipää kannattaa, mutta ei tässä, mulla sen ihmeempää, niin tämmönen tapaus tällä kertaa. Katsellaan ja näkyillään taas, miten tää lähtee tästä käyntiin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.